Anssi Tikanmäestä piti tulla maanviljelijä, mutta musiikki veikin mennessään. Hänestä tuli säveltäjä. Tuolloin Tikanmäki sävelsi orkesterisarjan maisemakuvia Suomesta ja tutustui muun muassa Juise Leskiseen. Toimittajana tuntoon. Tänään oli vieraana Samu Jussi Koski. Kiitoksia Samu. Kiitos. Konserttimusiikin. Tänä on Leena Santalahti, joka kuoli 23.5. tänä vuonna. Sampo Suihko. Так, перед визитом в больницу пациента Rusta. Niin paljon, niin vähällä. Ja organisointia. Voin kanssa. Sun kanssa. Ei tarvitse tässä byrokratihommassakaan. Että siellä on nyt joukko uskovaisia, niin... Instrumentitaidot jäänyt aika vähille, mutta onneksi ei ole kauheasti niille sitten tarvitsekaan. Äärimmäisen siistiä, että meillä on tällä hetkellä tilanne, että Sami pitäisi olla ilmeisesti huussissa, mutta hän on nyt tämän huussin vieressä. Joo, kyllä. Siis festareillahan on vähän tällaista, että joutuu välillä jonottelemaan tonne huussin puolelle. Ne pitää nyt vaan pietellä pakaroita yhdessä. Ja onko se varaa? Oh! Pistetään yhdessä koronavirusta. Yle.fi. Ehkä sekin teki sen hauskaksi, että me oltiin omasta miestä. Tänään jännitetään jo toista päivää sitä, että rikkoutuuko mittaushistorian kovin lämpölukema. Ruotsin yhdeksi niistä Euroopan maista, joissa koronaluvut ovat lähteneet nousuun. Tehneelin mukaan Ruotsin luvut ovat korkeat, koska maassa tehdään... 33,8 astetta ja sitä Petterissä kesäkuussa 1935. 3,5 astetta. Joo, Hiljad Ensemble. Tällaisen. 80-luvun alussa Avonlinnassa. Jää vaan, ei sun tarvi sinne mennä. Sinne mennä. Kyllä, mutta hyvä, että tarvi. Aika hyviä poikia, kuunneltiin Hiljad Ensemblea laulaa. Pitkän kappale on... Karbarikähän on huima jatsaksofoni. Ja Hiljad Soittelee biisejä ja aina on bileet. Radio Play. Silloin kun haluat. Radioplay.fi. Iskelmä. Eniten kotimaisia hittejä. Allekirjoita. Tämä kysymys on aiheuttanut Yle Uutisten mukaan kansainvälisen ottaen siis siitä, että miten teetä kuuluu valmistaa. Aha. Ja ajan hengen mukaisesti... Meillä on kanelia, sokeria, tang, suusaa ja sitten täällä siis... Laulu kaikui siitä...
Britanniasta, niin vitsillä... Britannian USA-suurlähettiläskin on lähtenyt tohon mukaan, että ne on vitsailu sitten tällä kysymyksellä, mutta vähän... Meren rannalle, kun päästään... Suvivirsi sykähdyttää, mutta kun vettä ja päästöt mut pahvei mielellä, mut kyllä meillä joka... Tämän vuosikymmenen alussa tai vuosikymmenen vaihteessa vajaa... Mökkipäällikö. Niin mä koen, että on aika alkaa. On toiminut todella... Kaksi aamun mökkifestarit. Poikkeläminen. Mä tässä onko kuvaa niin nuorten turvatalojen hyväksi. Ja meillä oli tuossa aikaisemmin päivällä kello 2. Oli kello 8 onnia. Räppä. Lahja sinulle, Ville, ja kaikille kuuntelijoille. Eli siis tämä en sano mitään poikakuorossa. Eteenpäin. Määrin ja mielessä ole näissä muissa evankeliumista käynyt. Mikä on syynä tämän toisen levyn valintaan? Toimineiden ja toimivien aktiivien.